Tämä Suomen sisilialaisen käsittely tässä tänään ja samalla kun toivotan Yrjön tervetulleeksi tähän meidän analyysisessioon, niin haluan kiittää Suomen Sakkiliittoa siitä huomionosoitusta, joka meille on annettu, että on tällainen tilaisuus pystytty pitämään elinvoimaisena Sakin piirissä. Tätä jotakin voisi filosofoida tämän tilaisuuden niin kuin ideaa, niin se on lähinnä siinä, että harvoin ajatellaan, että Sakki on myös Lauran ulkopuolella. Sakki on aika laaja kulttuuri. Se niin kuin monta kertaa kerhoissa ja aktiivi turnauksissa, niin ajatellaan vaan sitä lautaa, asemaa ja sitä armotonta kamppailua, mikä siinä Lauralla käydään. Mutta unohdetaan, että tausta on hyvin tärkeä niin kaikessa tämmöisessä luovassa työssä. Ja ehkä tämä analyysisessio on pikkusen kasvattanut meitä ymmärtämään tätä Sakin taustaa. Joka tapauksessa niin tänään on vuorossa suomisisilialainen, eli Neidorfin muunnelman tämä uusi F4 muunnelma. Yrjö on sinne spesialisti ja uskon, että tämä kiinnostaa monia hyviä sisilialaisen pelaajia, niin kuin Steeniä esimerkiksi, joka ei ole varmaan tuttua. Mä en vaivannut mitenpäin. Viikon päästä meille tulee Harri Hurme tänne esitelmöimään ja hänen aiheensa on nyt sitten Sakin tämmöiset 10 kultaista sääntöä, miksi sitä voisi sanoa, tai siis tämmöisiä niin kuin Sakin nyrkkisääntöjä, että se voi aika mielenkiintoinen aihe olla. Okei, ole hyvä. Joo, kiitos. Sen verran tästä Suomen sisilialaisesta nimityksestä, että se ei suinkaan rajoitu mitenkään tähän Neidorfin muunnelmaan, vaan että se on yleisnimitys tälle sisilialaiselle eri muunnelmille, missä sitä F4 on käytetty. Ja se jollain tavalla kaikki juontuu siitä, että 70-luvun lopulla ja 80-luvun alulla, minä pelasin nyt lähinnä aina sitä F4 melkein joka väliin. Ja sitten Pohjoismaissa ne rupesivat tästä kutsun Suomi sisilialaiseksi. On vain yksi sisilialaisen muunnelma, missä ei ollenkaan pääse pelata niin sanottua Suomi sisilialaista. Eli jos pelataan näin. Ja nyt dami V6. No se on myös yksi. Mutta se voi siltä vaihdella, mutta silloin kun pelataan näin. Ja nyt E5, niin tässä ei enää pääse ikinä siihen. Semmoinen haitta tästä. No sun pitäisi nyt ensin kertoa, mikä se ylipäänsä on. Siis mikä on mikä? Suomen sisilialainen. Eikö mä en kertonut siitä? Et vielä. Joo, mä luulin kertoneen. Mutta ainoastaan kuin epämääräisesti. Siis se aikainen F4 siirto, joka pitää keskustassa tietynlaisen niin jännitteen. Niin kyllä minä sen tiedän. Se varmaan tulee tässä esiin. Jos lähdetään nyt, mennään ihan tähän yleisimpään muotoon. Meinkö mä liian nopeasti mahdollista, mutta nämä on ihan alku siirtoja. Eli siis Neidorf, missä sitä on hyvin paljon pelattu kyllä jo ilman muuakin. Mutta niin kuin sanottu, niin mä oon pelannut sitä kaikkiin siirtoihin. Ratsu C6, E6, jopa G6. Mutta tässä se nyt, no tätä nyt voidaan katsoa. Eli siis nyt on tyypillinen suomiksi sisilialainen, niin aletaan sanoa. Mutta tässä päästään vielä. Että ei tarvitse mennä näihin E5-juttuun, niin voidaan vallan hyvin pelata E6. Ja daami C7 on pelattu. Mutta E5 on joka tapauksessa niin yleisön piirtein. Yrjö, saako tässä välissä se jo hyvin aikaisin keskeyttää? Esimerkiksi E6 jälkeen, niin tämä niin kuin Suomessa sitä ei koostuisi siitä, jos valkea pelaisi esimerkiksi lähettien kolme ja daamia kolme ja pitkän linnan. Niin mitä se ei tekisi?
siis jos musta pelaisi nyt E6, niin. Ja sitten valkea pelaisi lähti E3, sitten tulisi lähti E7, ja sitten dami F3, niin. Niin tämä ei ole niin kutsuttua Suomessa sisällä. Mun mielestä ei ole, mutta mä ihan sitä nimitystä en ole antanut, niin en mä voi tietää, että mitä kaikkea sillä on tarkoitettu. Kyllä mä oon pelannut myös sillä, että E6, niin hetikin dami F3 ja lähti E3 ja näin. Mutta tässä tämän E5 lisäksi sitä dami C7, mulla olikin täällä yksi maininta siitä. Tässä on nimittäin yksi tämmöinen niin kuin hauska yksityiskohta, että jos tavallaan niin kuin pyritään valkeen puolelta siihen suomi-sisilialaisen asetelmaan, missä lähetti on yleensä tässä, joskus täällä. Ja kerran tuossakin näissä edessä. Niin nyt edelleen on E5 ja niihin tavallisiin muunnelmiin, mutta G6, johon niin kuin linnoitus on aika luonnollinen. Jos musta nyt rupeisi tätä ikään kuin ahdistelee jollain daamisiirrolla täältä, niin siinä on ihan hyvä puolustus vaan kuningas sivuun, jos lyö, niin lähetti säkkiä daamikuntaan. Eli se oli niin kuin isku ilmaan tässä. Mutta kun tulee siis lähetti G7, niin nyt tässä on jo sillä lailla oltava tarkkana, että mikään tässä nyt se voisi olla joku siirto. Huonoja siirto on aina tarjolla, mutta että se toteutuisi se. Niin sanotaan näin, että A4 on systeemin mukainen siirto yleensä. Se on niin kuin B5, mutta justiin tässä, niin jos yrittää sitä samaa kikkaa, että nyt kuningas kulmaan, niin siinä onkin tämmöinen vitsi, että daami lyö kuitenkin, ja sitten tulee sakki, näin. Niin tulee täällä sun väliin. Nyt daami tuli suojituksi. Ja mä näytän tämän sen takia, että mä näin tällä ei pelattava. Turnauspelissä Suomessa. Tunnetut henkilöt eivät ole sen kovin korkeatasoisia pelaajia, mutta kuitenkin. Ne. Tässä on niin kuin molemmat munas itsensä. En sitä valkea munas, kun tällä tavalla syötti ukseen, mutta musta munas pahemmin kuin se hävisi. Tätä en voi vielä hävitä vaikka puhdas ukseen. No se meni vähän sivuun tästä aiheesta, mutta katso, kun tää. Niin sitten kuningas on yksi. Ihan semmoinen kysymys, niin onko tässä kuninkaan siirron vaihtoehtona ratsu D, E2, mitenkään järjellä? Tämä. Ei vaan se toinen ratsu. Tämä? Joo. Kyllä se varmaan pelikelpoinen olisi, mutta mulla on niinku lähinnä ideana aina tuoda se tänne. Ja sitten se osallistuisi täällä niinku hyökkäykseen. Okay. Tää olisi tämmönen niinku E2 ei ole kovin. Se ei ole kovin niin hyökkäävä aina. No, mutta kyllähän tässä on niin tukeva asema siinä. Mutta. Niin siis tuli ratsuit kuulta. Ja tässä on niin koko ajan tämä E5 mahdollinen. Mutta sitten tämmöinen kysymys, että kun tulee linnoitus, kaiketi kun tuli. Me muualle puhumaan. Sitten tuli daami, hetkinen, ne ratsuun tuli 7 sitten. Kuinka nämä tempot nyt menee mukaan salassa? Miten se alusta vetää? Että nyt olisi mustan siirto. Ei kun valkean siirto. Eli daami ei yksi. Niin tämmöinen ratsu C5. Joka
on vähän, en mä sano, että huono, mutta se ei ole oikein systeemin mukana. Mutta tätä voisi myöhemmin ihmetellä, että kun on mahdollista niin, että tulee tämmöinen asema, joko B5A3 ja sitten sulla lähti tuonne. Tai sitten B6A4. Niin, tai siis on pelattu A4 ja B6. Ja sillä on niin kuin jossain kohtaa niin kuin ratkaiseva ero. Mutta tässä pelissä tuli tämä ratkaisu C5. Nyt käsittääkseni on syytä mainita se, että tuo D3 lähetti ei mitenkään ole musta kannalta vaarallinen. Joten se vaihtaminen pois D3:ssä ei ole kovin järkevää. No, ei se sillä tavalla hyökkäyksen kannalta ole vaarallinen, mutta en tiedä sanoa. No, mä palasin tässä kuitenkin E5 ja musta rupesi heti syömään kaikilla. Vaihtamalla sitten ratsukkeen 4, lähetti tuli 4 ja tää ratsukkeen 7. Ja nyt tässä siihen niin kun hyökätään aika pahasti. Ja mä ilmeisesti tässä järjestyksessä pelattiin. Downgrade 3. Nyt siinä on niin kun aika ikäviä kiinnityksiä. Eikä oikein hyvin voi purkaa. Ja sitten jos tässä joutuu pelaamaan ne 6, niin sekään ne on kauhean miellyttävää. Mun täytyy taas muuteta täällä, kun se on tarkalleen mennyt. Tänne sä valoo siihen? Ei, kyllä tässä valoo tarkalleen. Tämän mukaan tässä olisi kyllä valkeen siirto. Mitä olisi sanonut? Onko siis kuningas? Kuningas on jo H1. Eli nyt olisi kuitenkin valkeen siirto. Ja sitten on tullut tämä, ja sitten on tarvinnut tulla jo F6. Näin. Saahan sinne nyt kaksoissotilaan, jos niin haluaa, mutta ei se nyt tässä hirveän paljon. Mä näytän tämän nyt aika nopeasti, tämä ei ollut edes niin kuin kauhean oleellinen peli, mutta Daami H4. Ketkä tässä on? Kuka tässä on vastassa? Niin tässä on tämä samainen Morris, jonka pelin mä en nyt varsinaisesti näytä. Niin tämä samainen Morris, nimittäin sillä oli, siihen liittyy tämmöinen asia, että mä pelasin 3 kertaa sitä vastaan Kausdaalissa eri vuosina. Aina mä olin valkeilla, aina se oli tämä sama sisilialainen F4 kanssa ja aina se hävisi. Ja vieläpä sillai aika niinku pahan tuntuisesti, eikä ollut kuitenkaan huono pelaa, käsittääkseni. Että ihan pärjäs niin kuin turnauksessa. Mutta minun näissä peleissä just ei niin kauhean hyvin. No daami lähti niin kuin valmiiksi karkuun. No, purkiton kiinnityksen. Mutta tässä päivä sillä tavalla niin kuin hauskasti vähän niin kuin taalmaiseen tyyliin. Että kun uhataan yhtä, niin ei muuta kuin toista, vaan lyödään sitten sinne tylpylle. Ja nyt siinä saa ottaa sitten, mitä tykkää. No, tietenkin tämä Matti on todettava, että tuossa E6kin on uhattuna, niin on kai aika selvää, että onkin lyötävä just toi G5-ratsa. Mutta nyt ei oikein daami voi kovin hyvin väistyä. Silloin tulee sieltä aika kauheat sakit ja suunnilleen matka. Tai ehkä tarkalleen. Niin tässä se joutuu sitten antamaan daamin jollain tavalla. Mutta se saa sitten 3 upseeria, että se ei ole vielä niin kuin ihan selvä peli. Eli se löi näin. Daami löi, siis se löi D5, se olisi voinut vaihtaa välillä ja se olisi ollut samantapaisia juttuja.
No tässä nyt tuli sitten vielä, lyötiin F-kasiin ja nyt joutuu lyömään kuninkaalla, ettei tää tästä tipu. Ja sitten tuli sakki, tänne, sakki, lähettiin uusi, down tänne. Musta on nyt niinku materiaali on tason. Kolme kevyttä daamista ja sotilaatkin tason. Mutta mustan asema on kuitenkin tuon huonon kehityksen ja kuninkaan aseman takia, niin aika toivoton ja aika nopeasti se on hävisi. Eikä tästä enempää. Täytyy mennä ihan alusta asti tuohon, ettei tuosta sekaannuksia. Tämä oli se mun ensimmäinen peli sitä Morisia vastaan. Tämä oli vuonna 1977. Ja Kausdallissa ne kaikki pelit pelattiin. Mikä tämä peliympäristö se kautta oli silloin 7-8 tuntia edessä? Mitä sinne kutsuttiin ja mikä oli se? Semmoinen tunturihotelli. Tunnettu hyvistä ruuista, että sinne tuli jäämäinen syömään siihen vastapöydästä. Minä itse pelasin 80-luvun lopulla pari-kolme kertaa Kausdalissa ja tietenkin, kuten Yri sanoi, niin se on ensinnäkin maisemiltaan maailman kauneimpia paikkoja, mitä tiedän. Mutta tietenkin tämä möykä toinen. Mutta sitten englantilainen suoraistelu William Watson sanoi, että kerran Aron Ekrem muistaakseni kuoli 92 aika nuorena. Ekrem oli siis tämä Primus Motor siellä, joka ainakin 50 purassille järjesti, ellei enemmänkin. Niin Watson sanoi, että, tai kirjoitti, että et minä oikeastaan tullut Trakin takia tälle. Mä tulin katsomaan Arniit. Ekrem oli hyvin tarmokas mies. Kun aikaisemmin hän oli kauhean juomaan olutta, koko ajan olutta, oli ihan punainen aina, touhusi hirveästi. Siitä lopetti sen oluen juomisen, mutta kaikki oli samanlaista, nyt oli tätä kevyt olutta vaan kädessä. Mikään ei muuttunut sen enempää. Mutta tässä pelissä, niin nyt tällä kertaa ei tullut Downsien 7, vaan Morris nyt pelas E5, ratsan 3 ja nyt Downsien 7. Ja nyt todellakin, kun tässä järjestyksessä siirretään, niin mä oon sitä mieltä, että tässä tarkin siirto on nimenomaan tämä A4. Ja myöhemmin sitten sanon, miksi. En mä väitä, että se on paras siirto. Nykyaikana semmoinen olisi kyllä aika hassu. No niin, tässä on jotain kaksi päälinjaa kehittää tuo kuningassivusto. Siis tuoda lähetti tätä kautta, tää sitten sivustoidassa. Mutta se, niin kuin missä järjestyksessä kaikki tehdään, niin ei ole ollenkaan niin tarkkaa. Että esimerkiksi oikein hyvin voi palata nyt ratsu BD7. Joo, näin kuitenkin tässä pelissä. Ja nyt tuli sitten tämä lähetti D3. No nyt on taas mahdollista, niin kuin mitä kaikkia mä tässä nyt käsittelisistä. Pelataan ensin B6, sivustoidaan lähetti, tai sitten edelleen nämä molemmat mahdollisuudet. Ja tässä tuli tämä G6. No, linnoitus on nyt luonnollinen siirto, kun lähettiin 7. Ja nyt daami on yksi, eli nyt mä oon niin aloittamassa sitä hyökkäyslinjaa. Daami H4 ja sieltä vaihdetaan lähettiä ja silleen. Ja linnoitus.
mä toteutin tämän monet kerran pelaamani idean. Dami on 4. No, nyt tuotakin sivusta on syytä ruveta kehittää. Tulee tässä vähän niin kuin nyt myöhässä. Sitten tulee lähetti H6. Lähetti K7. Ja nyt ratsu G5. No, tässä tää on ensinnäkin sellainen asema, että musta niin kuin mielellään pelaisi niin kuin ratsu H5, eli keventäisi sen tilanteen siellä. Mutta se ei just tässä kohtaa käy. Koska jos ratsu H5, niin lyödään tänne. Ja kuningas lyö. Tässä on nyt tuo välisotki, mutta se ei varsinaisesti paljon muuta. Kuningas lyö. Niin sitten täällä on tämä tornilyönti. Ja sitten tuo E6-haarukka. Ja se haarukka olisi myös, vaikka se sakkikin olisi tapahtunut. Vaikka silloin ei menisi ihan niin paljon, mutta liikaa kuitenkin. Ja tässä me tullaan siihen, että minkä takia on eroa niissä, onko pelattu, niin se olisi pelattu näin. Ja silloin kun tämä lyö tänne, niin ei lyötäisikään heti takaisin, vaan tässä voisi toikata sakin. Meidän daami voisi haaruvasta. Sitten lyödä takaisin ja ei ole mitään hätää. Näin on varmasti pelattukin useita kertoja. Mutta koska tilanne oli se, että asemaan tämä, niin ratsu H5 ei käynyt. Tässä on niin yleisen siirto, on tuo torni AE8. Ja nythän se seuraavaksi mielellään pelaa se ratsu H5, mutta se on estetty esimerkiksi tällä. Nyt se on siellä vähän niin kuin pakossa, ei se oikein voi tuota purkaa. Täällä on tornit nousemassa peräkkäin ja ehkä H-linjalla. Melkein ainoa olisi täältä tulla roukkiin, mutta ei näytä kauhean pelottavalta verrattuna siihen, mitä tuo menee. Anteeksi, mitä tapahtuu, jos ei pelatakaan G4 vaan lähetti lyö G7? Näin. Joo. No. Niin se ei anna mitään kuitenkaan. Joo, ei se anna mitään. Se ratsu suoja H7 edelleen. Joo. Mutta jos nyt jotain rupeaa vaikka heti tässä kaalentaa, niin kyllä tämä mun mielestä niin keventää tämän aika hyvin. Eli se G4 on esimerkiksi vaarallinen siirto, mutta tässä pelissä niin menikin tämä torni tänne. Ja nyt mä taas olin innoissani, luulin pelanneeni kovinkin hyvin ja voitin kyllä. Mutta siis nyt kun mä nyt jälkeenpäin istuin eilen tai pari päivää sitten katselin koneella, niin kone ilmoitti tässä, että paras hänen mielestään tässä mielestä olisi vetää vaan kuningas tänne, että se ei ole todennut mitenkään purkamassa. Tuommoinen innoittava siirto, ja kun sitä katselee, niin kyllähän se tuntuukin parhaalta. Mutta kun mä pääsin sommittelemaan, niin mä heti sutena löin tänne. Näin. Ja nyt ratsulla F7. Ja kyllähän sieltä sotilaan sai. Mutta se sotilas ei ole kauhean paljon tässä asemassa, että mustalle jää niin muuten hyvin nappua. Mä luulen, että ilman muuten sotilaan saatellaan, niin se on niin vietävä. Ja käytännössä tämä oli tietysti hyvä, koska musta niin tässä laski vähän väärin. Ensinnäkin he voisivat pelata tämän torni F8. Tai sitten en voisi ainakin antaa tuon shakin. Mutta kun se löi suoraan tämän, niin siltä oli jäänyt näkemättä jotakin. Jos nyt olisi tuo sakki annettu kuningas olisi kulmassa, niin edelleen seuraisi tämä lyönti tänne. Siis kun ratsu lyö, niin B7 menisi. Ja jäisi laadusta kaksi outtua ja tuo kuningas jäisi
aika huonosti. Et Valkean etu, mutta siis ei vielä voida mistään voitosta puhua. Mutta tässä kun näin meni, niin lyötiin, nyt oli pakko lyödä kuninkaalla. Ja sitten sakki. Mutta se ilmeisesti, tämä valmistaja arveli, että se tuolta hyvinkin livahtaa karkuun. Eikä se tee ihan helppo olekaan pysäyttää. Esimerkiksi jos sakkaa F7, niin se vaan meni. Jos sakkaa G6. Niin, no se menee siltikin ilmeisesti E7 kautta. Sitten G5. Mitä? Daami G6 ja sitten jos kuningas E7, niin daami G5. Ja sitten kuningas G6. Lähti C4. Niin. Okay. Lähti C4, joo. Tää on se, mikä häneltä varmasti jää huomaamatta. Että jos lyö, niin daami F7 sakki. No tämähän nyt heti, kun sen näkee, niin näyttääkin jo siltä, että nyt repii. Eikö vaan? No, lyöminen olisi toivotonta, niin se tietää vaihtoehto, joka on yhtään toivotonta. Jollain tavalla nyt menee kaikki, aika paljon. Tällä ei olisi tokenlaisia, tämähän se loppui. Liikaa mänissä. Jääkö tästä jotain mieleen, mitä haluat kysyä sinulle? Näin loppu. Mielestäni tässä se loppu, että et musta luovutti. Niin vai tekikin mieleen? Ja tässä tuli vielä nämä siirrot, löytiin tänne. Jos sä löysin sen takaisin ja kun torni lyö, niin ei siihen oikein paljon ole tehtävissä. Tässä se on kuitenkin luovuttu. Uskotaan häntä. Tämmöinen vastustaja kuin Spassov. Oli kanssa joskus. Vasili Spassov. Mun mielestä ei. Hetkinen. Bulgarilainen. Ei ollut Vasili, vaan joku Lupo joku. Jotakin semmoista, joo. Joo. Pelasko hän täällä alueturnauksessa? Jostain oli niinku tuttu. Mutta kuitenkin mä sanoisin, että täältä korkealla oli joskus lista. Suurmestari kuitenkin. Tää pelottiin. Siellä jossain. Ei ainakaan Suomessa. Suomessa ei pelottu mitään. Pysäytä hiukan tohon. Tässä tuli vaan mieleen se, että runsas vuosi sitten on New in Chessissä hyvä artikkeli Kovalenkon tässä tilanteessa käyttämästä lähettien kaksisiirrosta. Ja käytännössä riippumatta siitä, mitä musta tekee sitten toisessa siirrossa, niin valkea voi pelata sitten kolmannessa myöskin F4. Ihan mielenkiintoisena detaljina. Mutta mitä tämä ikään kuin sitten polvelee, tämä lähettisiirro?
Minkä takia sitä F-niliä pelaa saman tien, jos se on kerran pelaajaksi? Millä tavalla se lähtee? No se on saanut erittäin hyvää peliä ja voin kertoa, että olen itse pelannut sitä nyt vuoden verran. Ja se on saanut Palkeella ihan hyvän pelin, erityisesti jos ei ole perehtynyt satoihin tai tuhansiin sisiläisiin muunnelmiin. Ei ole syytä epäillä, ettei Valtella ihan asiallinen asema senkin jälkeen olisi, mutta on vaikea ymmärtää, minkä takia se lähti nyt siinä E2, jos nimenomaan olisi niin hirveän hyvin. No, jos on kerran pelatakseen F4, niin miksei sitten pelaa suoraan? No. Tästä voi ehkä siis F4 suoraan sanoi D5 tunnetusti aika kova siirto. No, se on tunnetusti kova siirto. Jos valkea pelaa lähti E2, niin minkä takia sitten ei musta pelaa vaikka ratsu E6, ja sitten jos tulee F4, niin sitten D5. Niin pelattiin. Mutta valkealla se on ihan hyvä silloinkin. Valkea asema on totta kai ihan ok. No siinä on ainakin se ero, että jos lähti ratsu E6, F4, D5, sitten kun lyödään, niin sinne on lyötävä tarvitse. Koska jos heti F4 D5 lyödään, niin silloin kaikki palataan ratsua F6. Totta kai. No entä jos lähti E2 pelaa heti D5? No kato, se häviää kohta sitten tempoja. Voi mennä, että ei lyö takaisin. Niin. Se on ilmeisesti sekä lyödä että pelata E5. No mutta kyllä mä sanoin, että lähti E2 D5, jos lyö, ja sä pelat ratsua F6 vaan. Niin. Kun ei tässä ole tätä F4 heikennystä tehty, niin ehkä se voi olla se E4. No joo, totta. Tämä on totta. Kun sitä F4 ei ole vielä tehty. Mutta silloin kun pelaa tämmöisiä lähtien kakkosia, niin täytyy olla valtavasti asematuntemusta. Ja osaako näitä nyansseja? Itse asiassa lähtien kakkoteen, mä haluaisin pelata B6. Lähti B7. Entä sitten F4 lähti F3? Siis päämuunnelma yleensä on se, että valketaan F4, ratsa F3 ja lyhyt putki. Ai niin kuin se yleensä pelaa tässä. Se ei siis pelaa D4 lauta. Ei. Se sotilaat, valkeat, muut sotilaat menee D3 ja C3. Joo, sehän pelaa vähän niin kuin sitten jotain hollantilaista. Käännetty. Siis tämä on kova lenkko. Siitä on 4 pelin artikkeli marraskuun numerossa New Jazz 2015. Totta kai lähettiinkin kohteen yksinkertaisen vastaus on G6 tietenkin. G6? Niin, totta kai. Niin, että onko tästä siinä silloin jotain haittaa? No ei nyt haittaa, mutta ei hyötyä. Voisiko tulla Suomi sisiläläisestä? Mitä? Suomi sisiläistä voisi tulla. Joo. Mennään eteenpäin siihen. 23. Ja tää on nyt tää Spasso sitten. Se ihan varma, että ei ole Spasso. Se on kyllä ollut. Joo, on mä tätä. Okay. Etukirjan ainakin on näin, niin se viettää tuohon. F4. E5, 2, 3, 7, se tulee A4. Ja nyt on joskus aikaisemmin luultiin, mutta nyt jo tiedetään, että ei lähetin tulla tänne, niin kuin tarvitse kauheasti pelata, että tässä voi oikeasti pelata tämän, mikä mullakin nostin myöhemmin yksi peli, mitä mä näytän. Mutta monet niin kun katsoo, että se on turhaa sinne päästä, kun tässä on tämmöinen luonteva siirto, joka sen tulon sinne estää. Silloin taas mennään näihin muunnelmiin. Ja tässä taas joutuu niin kun miettimään esimerkiksi vaikea muistaa näitä pelaamien pelejä sillä, että missä järjestys tuli, kun tässä niin monessa kohtaa tuli yllättäen. Tehdään G6, mutta ei laiteta lähettiä sinne ollenkaan, vaan palataan B. Ja jopa niin, että kun G6 palataan, niin laitetaan lähetti tänne. Semmoinenkin täällä on. No tässä tuli tää lähetti. Mä olen täällä maininnut. Minä voin tänne katsoa. Siis tämmönen peli on mun
pelattiin B6. Sitten linnoitus. Lähti B7 ja daami E1. Niin nyt tulikin G6. Ja tässä on John Lang musta. Tää oli joku HS-tunnus 81, kun se nyt oli. Siis sinä olet valkeilla ja... John Lang musta. Aivan oikein joo. Ja se päätti johonkin hassunkuriseen siirtojen toiseen. Ei päättynyt itse asiassa se peli. No okei, okay, näyttää. Siis... No sitten se nyt oli vaan todempi. Lähetti meni 7, dammi, 7. No toi nyt on liikaa, ei tommoista siirtoa ole hiotunut. Joo, siis se teit yhden siirron liikaa. Joo, nyt siis tää asema on oikein ja tässä tulee tota... Nyt lyöni D5, näin. Ja sitten daami H4. Jos nyt olisi lähti G7, niin luultavasti päädyttäisiin lähti H6, linnoituksella ratso G4 siihen äskeiseen peliin. Mutta tämä laittaakin mun lähetin tänne. Ja se sanoi pelin jälkeen, että Steam neuvoton, että se on hyvä, mutta ettei se ehkä olekaan. Se ei ollut ihan tyytyväinen asemaan. Mutta tämmönen sitten sitten tuli, lähetti G5, H6 ja eihän se nyt mua vähän aikaa tuu uhkaan, niin oli aikaa vetää vaan kuningin ja katsoa. Kysymys, ennen kuin pelattiin tuota lähettiä 7, olisiko musta voinut pelata pitkään putkeen? Se on näissä kyllä kovasti vaarallinen. Siis mustan kannalta. Okei. Okay. En mä aina sano, ettei se olisi mahdollinen. Mutta mikä se täsmällinen asema silloin oli? Silloin ei ollut vielä vanha kuin... Siis... Kuinka se meni? Siis G6 sijasta varmaan. Oliko G6 sijasta? G6 oli varmaan pelattu. Niin silloin tuli nämä vaihdot. Ja daami H4. Niin, voiko nyt tehdä pelata pitkään putkeen? Onko se liian huono? Miten sä, eiks tää tuota rupea jo? Pitkä linna lähti G5 ja ratsu pois F-linjalta. Eiks siellä rupea paistua? Okei. Okay. Mä luulisin. Okei, okay. Niin se varmaan. Niin se varmaan on. Mutta se, että voisiko pitkä linna ajatella, kun ne tuota G6 tekis? Eli tää nyt oli eteen. Että jos tässä, jos haluaisi pitkään linnaa, niin voisi tässä mennä sinne. En mä kyllä helposti menisi, mutta... Mutta se ei tehdä, mutta se on kaikki siellä, kun se on. Mikä ajatus niin tulisi? Voisiko sinne ruveta käymään tuon F7 kimppuun? Ratsu G5. Ja lähetti siihen 4 mahdollisesti sitten perään. Joo, ilman muuta. Ja se on muutenkin vähän tuommoinen hatara tota. Pitkä linja. No, okei. Okay. Mutta siis... Niin siinä vielä, jos nyt katsotaan vähän sitä Nannin peliä, että kun tuli G6, vaihdot, daami H4, lähti E7, lähti G5, H6, kuningas H1. Niin tässä lähti sitten tuo kuningas tämmöiseen keinotekoiseen linnoitukseen. Se tuo kuninkaan tänne ja tämä nyt on aika tukeva asema. Tämä joudun tässä nyt vähän veteleen takaisinpäin. Kuinka se kaartelee siis viimeinen?
Mä rupesin tässä jaflinjalla. Niin joo, te sovitte tässä tasapelin parin siirron päässä. No kyllä tässä meni vähän enemmän siirtoja. Näin. Ratsu C5. Tässä oli vielä yksi tämmönen vitsi. Että niin tää torni tuli sitten tänne. Ja 7 suojaa. Ja tuli daami ja 2. Että jos nyt löis tänne. Sitten saisi uhrata, niin sanotusti uhrata daamin. Mutta siis daami lyö tornin, ponen sijoittuu tänne. Ja lähetti, menee A2, niin siinä on vähän niin kuin tietämystä. Eli ei sitä pääse niin kohtalonsa pakoon tänne. Mutta eihän se tietenkään tällä tavalla voi nyt tämmöinen peli ratkaista. Itse asiassa vain pari siirtoa, eli tämä lähetti D8 ja mä löin C5 ja daami löi vartiin, daamit tuli ohi. Se oli kirjallisesta. Suunnilleen tasa-asema kai se on. Koska tuo kiinnotti, kun se kuningas kiinnottautui sen sijasta, ei siinä asumassa voinut tehdä pitkän, koska H6 mukaan löydä G5. Varmaankin. Niin lähti menee? Se lähti loppuun 28. Kyllä varmaan niin kuin taktisesti olisi voinutkin. Mutta mulla on vähän semmoinen tunne, että ei sillä ollut niin kuin kovin mielitekoa mennä sinne. Mitä sä tekisit palkosella siinä? Niin, vaan lähdettiin pois vai? No ei, 3 vaan se lähti. Niin lähti pois. Ei. Joo, silloin se varmastikin menisi. Oliko yleensä silloin, kun lähetti oli G5:ssä niin, ja kuningas F8:ssä, oliko se täysin myrkytetty se sotilas H6:ssa, kun se lyö shakilla? Joo, se on täysin. Sieltä ei kyllä mun mielestä niin pääse niin sieltä kiinnitystä purkaa. Jos daami, no mutta kuningashan joutuu menemään jonnekin eksiin. Niin okei, vaan siinä se menee. Niin, ja silloin pelataan daami G5, niin onhan se purkettu. Se lähti, jos taas on lähetin ruudun, että se paitsisi karkuun vaan. Niin daami lähetti ja pääsi karkuun. Kyllä se vähän kyllä mä sitä muistan, että mä pelin aikaa sitä vilkasin, mutta en kauan. Okay. En mä ruvennut sen paremmin laskeen, mutta uskon kyllä, että se ei ollut mahdollista. Ja Eero Raaste kirjoitti Helsingin Sanomissa muunnelmasta ja osoitti selvän syyn, minkä takia tämä ei ollut mahdollista. Mutta se ei ollut kovin vaikea muunnelmaa. Tämä nyt tullaan vähän eri siirtojärjestyksessä, mutta tullaan samaan asemaan. Lähtee 7. Kuulla se on 1. Ilmoitus. Itse asiassa tässä kuuluu olla. Joo, tässä on niin kuin valkeen siirto nyt. Myös on kun on niin
niin tämmöinen palkinto on yksi. Että ei ole pelattu vaan tätä lähettiä B7. Tämä oli Kinteros Maltana. Se pelasi tornin E8. Ja mä niin kuin sen nuorena mä huomasin, tässä mä en itsellään niin kauhean nuoriin ollut, mutta nuorena huomasin sen, että aina kun pelasi tämmöisiä vähän kovempia vastaan, niin oli vaikea päästä niihin, mitä oli teoriakirjasta tutkin. Aina siellä jollain tavalla niin kuin pelattiin niillä siirtovaihdolla ja siinä saattoi niin kuin helposti sotkeentua. No en mä nyt tässä sotkeentunut Kinterosia vastaan. Sain siitä kyllä ihan hyvin. No, pitäisikö sitäkin sitten vähän katsoa. Tässä on nyt silloin, kun tämä lähetti on tänne tullut, niin yleensä valkoinen pelaa näin. Lyö tänne ja yleensä lyödään sotilaamme takaisin. Mutta ei aina niin näytään. Ja sitten tätä kautta. Nyt siellä on niin ratsulla hyvä paikka. Toi F5 ja toisaalta, jos palataan G6, niin sitten se lähetti on siellä vähän niin kuin väärässä paikkaa. Ei ne niin kauhean suuria asioita, mutta harvoin nyt juurella siirrolla ihan hirveitä saattaa. Ja sillä tavalla on niin kuin sakkia vähän pelataan, että mä mietin joskus nuorena, että kun mä tutkin avauksia sillä kirjasta, niitä opetteli vähän, kuinka on pelattu, niin mä huomasin, että monessa kohtaa, jos mä olin saanut niin kuin ylimääräisen siirtovuoron, niin en mä olisi oikein tiennyt, miten mä teen, mutta kun se tekee tuon, sit mä en tiedä. Että se on vähän semmoista ulko-opintoa. Paljonkin. No mitkä me jäätiin? Se on mustaa siirtoa, eikö se? Joo, et siis tässä tuli G6. Tuli lähetti G5. En mä enää näitä 36 vuoden takaisia siirtoja niin kauhean hyvin muista, että mitä mä mietin, mutta sen mä kyllä muistan hyvin, että paljon mä mietin. Kyllä mä aikaa sen menee paljon. Joku se aika pulaa. Aika usein joo. Ja nykyisin en ole enää silloin joutunut. Olisiko se vähän sen takia, kun ei niin kun näe enää paljon mitään mahdollisuuksia, niin on helppo tehdä siirtoa. Nyt tuli sitten lähetti B7. Ja nyt Naomi tulikin E2. Tässä oli niin kuin kyllä muitakin mahdollisuuksia, mutta tässä on lähinnä niin kuin se, että jos ratsu tulee H5, niin sitten pääsi taktisesti tuonne F5 kautta mukaan peliin. Niin silloin se teki tämmösen kevennysmanoverin. Varmaankin ihan hyvä. Ja nyt piti toi toinen, tai ainakin tuntui siltä, että luonnollisinta nyt kun ei tässä tiedä mitä on tulossa, niin tuoda torni peliin. No nyt ei osaa sanoa, että olisiko se tähän vai tähän parempi tuoda, mutta mä toin sen D-yhteen sitten. Sitten tuli H6. Ja nyt tällä tavalla lähdin sieltä mukavasti pois. Tornit kuitenkin niin näkee toisensa. Ja, kaikki nappulat on ikään kuin pelissä. Tää nyt on täällä vähän ilmassa, mutta sitä se ei halua koko vähän käyttää. Katsoa tänne. Siis tämähän olisi kauhean huono juttu, jos se päästäisi tänne. Siis hänelle on. Ratsu G8.
sitten sen verran mä joudun vetämään takaisin, että se pelaskin ensin tulee täällä. Ja nyt tää daumi uhkas sakata tuolta ihan vierestä. Ja nyt ratsu G4 tuli sitä daumi G3, että se ei siinä paljon ollut. Sitten tuli selmä. Ja nyt daumi G3. Ja nyt se löi, käsittääkseni, joo se löi nyt tämän ratsun pois. Sehän on niin kuin aika pahasti tulossa lähinnä tätä kautta. Mutta lähetti parikin, niin kuin usein merkitsee, tosin saadaan nyt tuolta muuta lähetyssä. Jos se haluaa sen, mutta jos se sen ottaa, niin sitten mulla jää erittäin tukeva keskusta. Se lähetti puskee siellä vähän niin kuin tyhjää, se joutuu vaan toista kautta tuomaan sitä peliin. Ja kyllä mä sanoisin, että mulla on aika hyvä peli siinä oli. Sitten tässä tuli tämmönen tyypillinen, tätä halutaan vaihtaa down. Se oli tämmöisellä, ei se kinkkeroskan kovin vanha ollut tohon aikaan. Se oli se mua vanhempi. Kaikki semmoiset, jotka oli vähänkin vanhempia, ne halusivat aina vaihtaa down. Joo, kyllä. Paitsi taas sitten Pentu Axelista sanotaan, niin on pelannut oikein, että se ei halunnut millään vaihtaa down. Ja sain ne, kun laski muunnelmi ottaa huomioon sen, että jos tarjoaa daami vaihtoa, niin se vai sitten. No siinähän toki muistaisi, että Uffe Andersson sanoi niin, että hän vaihtaisi daamit vaikka meitä sotilaan. No niin, siis. Sitten tämmöinen. Ja nyt rupeaa sitten, nyt rupeaa tämä patteristo olemaan aika hyvin. Ja siellä onkin nyt tuolla sivustalla vähän heikko. No mä en oikein tiedä, mitä tuolla voisi tehdä. Jos tuonne D3 lyö ja sotilas lyö takaisin, niin nyt joku B6 on vaikea suojata. Mikä oikein on missään kunnan vastapeliä. No se, tässä on se nyt sitten uudestaan sotilaan, mistä ei saanut mitään korvaa. Arveli, että saa. Missä sä muuten pelottiin? Malta. Niin. Voihan tätä nyt katsoa vähän, miten tämä meni. Mä otin siis sotilaan tähän pois. Ja nyt se pääsi vihdoin, kun vaihtaa daami. No niin, sotilaan hinnalla. Niin kuin Andersson tekee. Niin siis mä siteräsin äsken vähän väärin tätä Uffe-juttua. Se oli sillä tavalla, että joku tuota Banoin-valtion pelaaja uhras sotilaan päästäkseen vaihtamaan daamin Uffe. Katsotaan nyt tästä. Mä luulen, että tässä vielä musta saattoi ajatella, että hänellä on niinku, ja näyttääkin äkkiä katsoa, että olisi kompensaatio. Jos pääsee vetämään ratsu F6, niin mun on hyvin vaikea tuossa purkaa. Mutta tässä oli tämmöinen taktinen siirto, ratsu G5, joka selvisi joku homman heti. Nimittäin sinne nyt on vaikea olla lyömättä. Sanoisin, että se on pakko lyödä. Ja jos nyt lyö vielä kerran, kun mä lyön A6, niin mulla on terve soittu ja vahva lähetti ja tuolla rinnakkaisia kolme menossa. Että sillä ei voi mitään. Mutta nyt kun se otti täältä, sai tasoitettua niin materiaalitilanteen, niin nyt kuitenkin mulla ei näy. Jo pitkän eilen ne rinnakkaiset vapaasoltit, joita ei niinku kyllä millään kurilla pysäytä. Tässä vielä muutama siirto tapahtunut.
Mä tänne mitä on laittu. Tähän on nyt joka tapauksessa aika helppo. Niin tää tuli siis sillä tavalla, että lähettiä ei laitettu tuonne P7, vaikka P6 uhattiin laittaa se tunnitus. Otetaan mennä aina alusta, ettei mä niin kauheasti sekata noin kumman siirtoon. Mä oon muuten tullut siihen tulokseen, voi olla, että en ole kylläkään oikeassa, mutta varmaan ajattelee sillä, että tietokoneen käyttäminen shakkianalyysissä niin tuhoaa, tai siis huonontaa ihmisen muistia. Ei siinä joudu ikinä, niin kuin ennen vanhaa joutui aina palauttamaan asemaan ja miettiin kuinka ne nyt oli, vaan painelee vaan nappeja. Niin. Ja mulla on sellainen tunne, että se kyllä heikentää. Voisi olla oikeassa, että hän hakee vaan seuraavaa siirtoa siinä koneen kanssa. Kun mä jossain seniorikilpailussa Pesterisen kanssa naureskeltiin silleen, että kun ei kukaan muista mitään. Aina pelin jälkeen, niin ihan niin kuin joku huonot pelaajat, aina, että pöytäkirja esiin, kun ruvetaan katsella, että kuinka tässä nyt kävi. Pelin jälkeen heti. Kun aikaisemmin oli niin, että monta viikkoa nyt pelaamassa pelin muistiin. No erikin, jos oli kauhean aikapulahassa, ei niitä kaikkia muista. Mä tein kerran Heikelle semmoisen testin, kun otin Lontoossa pelaamassa, käytiin jossain syömässä. Sitten aina sinne taskusakilla katseltiin. Niin tuli joku innokas amatööri, kun näkee sakkilauta, että halusi kans jotain näyttää ja Heikillä oli aina tapana sanoa tämmöisille, että me ollaan kilpailupelaajia, ei mitään titteleistä puhuttu. Ja sitten kun tämä kuuli, että kilpailupelaaja, niin ei se halunnutkaan enää pelata, mutta tai se pelasi sanoa, että kyllähän 20 siirtoa kestää Heikin kanssa. Ja hyvässä hengessä kaikki tapahtuu. Ne rupas pelaa. Ja mä ajattelin, että mä tein Heikille tämmöisen muistitestin. Mä aloin painoa mieleen, niin sen pelin, se oli hullunkurinen peli. Heikki voitti sen jokin alle 20 siellä kyllä. Mutta sitten mä kuukauden parin päästä suunnilleen en puhunut mitään Heikille. Kysyin, että muistatko vielä sen pelin? Se rupesi miettimään, sen muisti sen ihan tarkkaan. Vaikka ei voi, varmasti ei ruvennut sitä niin muistelemaan koskaan, koska tuommoinen turhanäköinen. Että muisti oli hyvä silloin. Mutta nyt tosiaan siellä seniorikisossa niin ihmeteltiin, että ei mitään muista. Ja mä nuorempana, kun mä pelasin pikapeliturnauksen, vaikka mä olin varmaan vielä mestaripelaajakaan, niin kyllä mä aina kun mä tulin kotiin, niin mä tutkin ne pelit kaikki. Eikä ollut mitään vaikutuksia mistään. Mutta itse tekee vähän. Jossain järjestyksessä. Tässä on, siis äsken oli tää, tämä ei kasi. Mutta tässä Spassovin pelissä on tulista lähetti tänne. Mutta siinäkin sitä poikettiin jo heti, että kun mä olen tänne, niin se löyti takaisin ratsuun. Missä mä nyt oon sotkenut temmat, kun tämän kuninkaan pitää olla tämän mukaan tämän. No pistetään sinne, sillähän sitten päästään. Siis mä löin E5 ja nyt kun lähetti on jo P7, niin tää sotilaan myönti ratsuhuone, eli olisi tehokkaampi vielä valkeilla, mutta nyt löi ratsu. Ratsu D4. Anteeksi,
Ratsu D4 kautta äkkiä. Joo, Ratsu D4 tuli. Sehän niin kuin nyt päästi ratsun tämmöisen luontevampaan reittiin, ettei juuri tuota kauttakaan menee. Joo. Tuli G6. Mutta on nyt pikkasen hutera, kun noin ratsut on, ei sillä lailla pelaa yhtään, mutta ei sitä nyt suoraan pääse niinku hyväksi käyttää. Näytti G5. Ratsu on G5. Näytti G6. Nyt tuli taas tämä daami E2. Tarkoituksena ratsu F5. Ja tosiaankin tässä, jos se ratsu pääsee tänne, niin tätä kautta se voi olla hyvin pahasti tulossa mukaan. Niinpä. Onko se tässä Suomen sisialaisessa muunnelmassa aina niin, että se sotilas F4 niin lyödään E5? Vai onko olemassa vaihtoehtoja, kun se F-sotilas mahdollisesti meni se F5 suoraan? Joo, kyllä niitäkin on. Tässä mulla ei ole kyllä yhtään semmoista peliä. Ja varsinkin sitten semmoinen, että mahdollisimman kauan pitkitetään sitä ratkaisua siinä, ettei lyödä ja edetä. Mutta jossain kohtaa joku ratkaisu on tehtävä. Siitä on kyllä aikaa, kun mä oon näitä pelannut, mutta kyllä mulla on semmoinen muistikuva, että F5 on pelattu. Sehän tietysti niin kuin D5-mahdollisuuksia avaa mustalla. Ne on ihan mielenkiintoisia pelejä, mistä voi tulla. Nyt taas tornia keskelle. Muistaakseni koneemiehistä se olisi kuullut gaminen, mutta en välitetä siitä. Se on semmoinen se... No nyt tuli tämä ratsu tänne. Se on vähän tämmöistä pelaamista, että... Eihän mustalla niinku tavallaan nappula pelaa hyvin yhteen, mutta se ei niinku pyri itse mihinkään, muuta kuin puolustaa. Ja sen puolustushalukkuuskin ilmenee ihan hieman. Keskustaa vähän ilmassa. Niin, siis... Eihän tässä nyt valkeallakaan niin kauhean helppoa mitään niin tehdä, mutta siis mitä musta on tekemässä? Mä en sitä oikein keksi. Eihän aina tarvitse olla, kyllä riittää tietysti, jos vaan puolustaa sen, mutta... Niin nyt tuli daami F-paakas. Sitten vähän silmällä pidetään, että lähti 8. Lähti lyö. Nyt taas tulee tämä. Ja nyt mulla on siis mielestäni ihan selvä asemallinen uhkaus tuon ratsuus-5. Että se ratsu aktivoituu niin kuin ihan hurjasti ja siellä oli mustat ruudut heikkenee. Mutta se ei niinku ikään kuin muistaakseni piitannut siitä. Niin, ei piitannut. Siis nyt sen pitää heittää kuningas ulkos, mun mielestä. Ei siinä mitään vikaa näyttää sen. Mä ajatan näin. En mä nyt osaa heti sanoa, mitä siihen pelaisi, mutta jotakin täytyy aina tehdä. Mutta se pelasi vaan näin. Ja minähän sukena sinne. Aina ajattelin uhkaavan sen jotain, mutta en ehkä oikeasti uhannut. Ei se nyt sieltä näytä ainakaan. En mä nyt sitten tälläkään suhteen tiedä, että mikä se on. Mutta tässä on kuitenkin se, että tänne ei niin kuin heti oikein kai voi tulla, kun D3 se roikkuu.
Niin no, se oli siinä mielessä varmaan, että ehkä se uhkasti on näin, ja sitten me juodaan kaksi kertaa, niin ratsi vie siitä. Ehkä niin. Mutta nyt suojattiin tuo E3, koska ei tätä oltu vielä pääkannassa pois. Nyt tuli kunnilla sitten täällä. Ja nyt tuli semmoinen... Tämä olisi varmaan niin sanottu suurmestarin siirto, mikä musta teki, mutta tämä on vähän sellainen mystinen. Tornia on 7. Ei mitään tavallista tornisiirtoa, vaan tämmöinen vähän. Siitä saa. En mä tiedä, oliko se nyt erityisen huono. Daumi tuli tänne. Se voi olla tuossa tolleen kiinni. Ratsu tuli tänne. Ja nyt tässä tulee se, että kun daumi tulee kahteen, niin heti käytettiin tämä tilaisuus hyväkseen, että ilman sanoja voi ehdottaa tässä. Tässä mä menen F4, niin tulisi toiselle. Innoissaan teki sen, luuli varmaan, että mä olen kovinkin tasapelihalun, mutta en ollut niin laitella. Mä en ole vieläkään niin oikeastaan. No mä pistin kylmästi tuolta Hannan oli. Oliko jollain jotain tässä joku mielessä? Me odotettiin tämän B4-kautta. No siinä se on. Ja nyt tämä ratsu kävi lyömässä tänne ja nyt on mulla hyvä, aika tukeva keskusta tässä. Ja sitten se myönsi, ettei se torni täällä kuitenkaan niin paljon mitään tehdä. No varmaan se alun perin tuli sinne laitettamaan siinä mielessä, että jos se hyppää D5, niin se torre kattoo 7 linjaa. Mahdollisesti. Mutta nyt se meni kuitenkin sitten takaisin. Eikä siis ei ole mitään perumista tapahtunut siinä jo paljon. Sitten tuli tämä ratsa tuli tänne. Ja sitten tuli torni C8. Mutta nyt tässä on aika hyvän näköinen siirto valkeilla olemassa, minkä mä sitten kyllä tein. Tuleeko kellekään mitään mieleen? Lyödäänkö pöytään? Daami F6. Yksi kolme jäsen. Eikö siis sillä torneella takaisin? Ei, voi olla. E6 ja B6. Ei ole B6, en tiedä. Mä en sitä sen takia miettinyt, kun tässä oli mun mielestä parempi siirto täällä. Joo. Niin, se sai sen hevosen kyllä. Näin. Mikä oli varmaankin virhe. Nyt on pakko antaa down. Jossain, jollain tavalla. Mä luulen vähän niin, että se oli tässä laskenut ehkä jotain semmoista, että tulee daami H4. On tälläkin hyökkäysmahdollisuus. Jos tulee H5, vaikka tämmöinen. Kuvitetaan vaikka tämäkin voittaisi. Kone sanoi, että tasapeli. Okay. En mä ruvennut enempää tutkia. Kone tietää näin yleensä. Niin, koska se tarkoittaa sitä ikuissa ratkia. Joo, siellä on ikuinen se. Mutta daami D2 voitti siis suoraan. No daami D2 voitti suoraan. Siis kai voi sanoa, että voitti pelin, koska... Se musta. Tehokas siirto, kun katsotaan samaa.
koska tuota, se voitti sitten sen laulun. Että mitä se olisi paras jollain tavalla tota, hakee sellainen epämääräinen materiaali. Miten ihmisten tulisi paljon? Mitä myöti eikö se? Niin, kun sinne, sitten kun tulee tänne, niin ei voi lyödä, kun täällä on matka. Se oli yksi tapa antaa sen materiaali, vetää torniseen kasiin. Sitten kun daami hukuu, niin lyödä tänne ja ratsu B4. Niin siinä edes torni ja daami, tai tornia lähetti daamia vastaan. Ja se on aina parempi kuin se, että jäisi niin kuin tässä pelissä jää laadun häviölle. Ei ole semmoista epäselvää materiaalia. Semmoisen kanssa aina voi niinku sattua kaikenlaista. Mutta tässä tuli siis... Joo, se torni C8 on jumalta parempi joo. Niin tässä tuli kuningas G7 ja mä sain tämän. Ja tässä nyt tota... En mä tähän enempää siirtoja ottanut. Tää oli tässä vain niinku... Ei tää montaa siirtoa enää kestä. Mutta valkeilla on todellakin, ei pelkästään kvaliteetti, vaan muutenkin niin kuin, on hieno peli. Kiitos, että pidetään varttitunnin tauko tässä. Jatketaan 5 minuuttia.